Metästyskausi alkaa olla taputeltu, niin mietit, että pidetäänpäs tämmönen pikkujoulu. Ja tässä Oulun lähellä on tämmönen Metsähallituksen kämppä kuin Ahin maja. Lähdettiin sinne katsomaan. Jaha, sieltähän se tulee sitten Matti. No nyt ei kyllä kerennyt hikikään tulla. Varmaan 200 metriä tuli matkaa autolta kävelyä. Mutta ollaanpahan kuitenkin pois kaupungista. Isokankaan järvi. Tämmöisen rannassa se on tuo mökki. Ja siellä se on tuo mökki itessä. Saunahommiin pitää ruveta, mutta ennen sitä meidän pitää saada vähän vettä. Sait kaveri siihen? Niin. Kyllä mä. Hyvää pikkujoulua. Niin, pikkujoulut munkin puolesta. Hei, hyvää pikkujoulua. Tavarat nakaattiin tuonne kämppään ja lähdettiin sitten vähän käveleskelemään. Just kattelin tuosta kellosta, että tässä on semmonen parikymmentä minuuttia, kun aurinko laskee, vaan eihän täällä heti pimiä tunne. Se on kiva tehdä nuotio sitten tuo. Tultiin tähän toiselle puolelle lampia, että tuolla jossakin se meidän majapaikka on. Tässä on vieressä tommonen laavupaikka sitten, mutta ei mennä siihen nyt. Mennään omille tulille. No joo, otetaan tähän grillaushommat ja ulkona on aina mukava tehdä ruokaa. Onko Matti lämmin jo? On hyvä tämä systeemi. Eikä tuossa pystyy kohta varmaan lämmittämään. No niin, ruvetaan paistohommiin. Tää meidän Matti pikkusen evästä saa. Niin. Mökissä rupeaa olemaan aika lailla lämmintä. Oo. Oh. Mukava mökki. Saunassa on tulet, että lähdetään kohta silleen sinne. Tai tunnin päästä. No se on kohta. Hyvässä seurassa nimittäin aika juoksee. Kyllä minä olisin tuonne mahtunut, mutta Matti ei sovi, niin tehdään vähän isompi leikki. Niin. Tämä on muuten... Se menee äkkiä hyvin. Ei kun pari tuntia kun tehtiin tuo iso jo jäässä. Joo, justiin kattoo, niin 10 astetta näytti Joo. pakkasta tuolta ulkona. Se on iso lämpötila, niin sisä- ja ulkolämpötila ero nyt. Sisällä on 25. 25 näyttää mökissä lämmintä. Ei mistä saunaa olisi tarvittukaan. Alkaa kiehu. No mitäs Matti? Miten se pikkujoulu menee? Matilla on kuule hyvä fiilis. Ei ole kuule mitään hätää. No niin. Hommas. On se mukava viettää tämmönen niinku aikaa tämmösen eräkämpällä. Oo. Tehdään tässä klökit ja meillä rupeaa vesi tällä kiehu. No niin. Hyvinhän ne mahtuu sinne. Joo, pantiin laatikot lämpenemään ja annetaan nyt jonkun aikaa siellä olla ja käydään saunassa ja sitten leikataan vähän kinkkua, niin sehän tuntuu ihan pikkujoululle. No ja voi siihen vähän raavilohtakin laittaa. No sekin vielä päälle. Heitähän Matti vähän löylyä. Lähdetäänpä Matti uima. No niin, eikö mennä? Aletaan mennä. No niin. Joo, tästähän meidän pitää leikata pätkä pois sitten, kun ei tämä mikään pornofilmi ole, niin pannaan kamerat päälle sitten, kun tullaan takaisin päin tuolta. Tää muuten pohja tulee vastaan. No. Tiedätkö Matti, minkä väriset munat on suokukolla? Tiiä. No niin, sitä Matti tuli taas saunottua. Niin, sitä tuli ja käyttöä avainosakin. Niin, joulukuun toinen päivä, niin näin se tuli tämä testattu. Joo, se on tosiaan joulukuu. Joo. Mitä muuten saat joulukalenterista tälle päivälle? No pakko myöntää, että mulla ei ole nyt joulukalenteria tänä vuonna. Ai.
Mitä itse? Metton kuva tuli tälle päivälle. Aika odotettu. Joo. Siihen meillä on sitten pikkujoulu katettu. Siinä on ne perinteiset lohta, kinkkua ja laatikoita. No niin, siinä on meillä joulupäivän herkut. No mites Matti nukutti? Nukutti aivan hyvin meikäläistä kyllä. Joo, sä oot Joku- taas kahvit keittänyt meille valmiiksi. Joo, joku valitti, että vähän liian kuuma oli. Oli täällä kyllä kuuma. Kyllä Lämmössä pärjätään kyllä. Ottaa aamupalalle tässä. Joo, sitten siivoillaan kämppää ja taas meillä on pitkä vaellus pois täältä. Niin se on. Niinpä siinä yö vietettiin mökissä ja Matti pakkaa tuon pukin reen meillä, niin saadaan tavarat vietyä takaisin autolla. No niin, se olisi nyt reissu tehty. Ja Näinhän se on. Siinä se meni yö ihan mukavasti. Ja voi sanoa, että ihan mukava paikka kaupungin liepeillä, että käyköhän muutkin katsomassa. joo, kannattaa käydä kyllä. Joo, Niin se on. mutta ei se. Nyt me lähdetään pois. Joo.